Sapi-designilla ja Noitametsällä on yhteinen puoti H-talossa Kuopiossa ja nyt esitellään Sapi-designin puolta. Eli siellä vilahteli kortteja, sitten löytyy huovutettuja eläinaiheisia seinätekstiilejä, kuivapastelimaalauksia ja akvarelleja. Sitten löytyy pienesineitä, jotka on tehty huovuttamalla, eli avaimen periä. Ja tässä sitten lähemmin kettukirjan merkkejä, josta löytyy myös naali- ja susivaihtoehto. Kaikki tuotteet ovat minun itseni suunnittelemia ja valmistamia täällä Kuopiossa. Sitten löytyy muun muassa siilineulotyynyä, heijastavaa asustetta, rintakoruja. Sitten teen jonkun verran yleisön pyynnöstä korvakoruja. Sieltä löytyy kettu- ja pöllökorvakorut muun muassa. Sitten pörriäinen jääkaappimagneetti. Yksi suosituimpia tuotteita kirjanmerkin ohella. Sitten mennään jo vähän jouluisia, eli lumiukkoja ja tonttuja. Tontut ovat poistohintaan tällä hetkellä. Ja sitten tämän valmiin valikoiman lisäksi teen tilaustöitä.